Tiesitkö, että kissat osoittaa rakkautta leipomalla niiden pikkutassuilla niiden omistajaa? Tässä näette, miten Penelope varmistaa, että mulla on rakastettu olo kello 2 aamuyöstä, kun mulla on huomenna herätys. Tämä leipomistekniikka on siis tosiaan vuorotassua, vähän kynttäpeliä, niin pysyn varmasti hereillä. Hyvin tehty pepsu. Ei unihiekkaa silmissä, vaan kissan karvaa. Sitten kun tunnin päästä tää leipominen ohi, niin mä käytän mun vierellä.